sinua tiunatkoon. Elun arvon tuoreeksi, terveeksi, tulevaksi vuodeksi. Jumala sinua siunatkoon. Hirvon arvon tuoreeksi, terveeksi, tulevaksi vuodeksi. Jumala sinua siunatkoon. Lapset Armi, Vertti ja Vilma virpoivat sinut tuoreeksi ja terveeksi ja toivottivat Jumalan siunausta. Myös minä, sairaalapappi Kristiina Turkki, haluan virpoa sinut tuoreeksi ja terveeksi ja toivottaa Jumalan siunausta. Elämme joka päivä Jumalan siunauksen varassa, Jumalan hyvyyden ja armon varassa. Siunaus merkitsee rakastavan Jumalan läsnäoloa kaikissa elämänvaiheissa, myös sairauden ja ahdistuksen keskellä. Jumalan siunaus kätkeytyy myös kärsimykseen ja kuolemaan. Jumalan siunaus voidaan kohdata siellä, missä sitä ei osata odottaa. Jumala varjelee elämämme, vaikka emme aina hänen rakkautensa teitä tunnekaan. Jumalalta voimme rukoilla rauhaa sydämeemme. Raamatussa luvataan, että silloin kun emme oikein tiedä, miten tulisi rukoilla, niin Pyhä Henki rukoilee meidän puolestamme sanattomin huokauksin. Ja kun voimattomina emme jaksa rukoilla, saamme levätä Jumalan huolenpidon varassa, niin kuin vastasyntynyt lapsi äitinsä sylissä. Olen nyt täällä Kangaslammin kappelissa. Tämä kaunis Kangaslammin kappeli on rakennettu 1970 Iisalmen entisen kaupunkiseurakunnan siunauskappeliksi. Kappelin katon laipeet kohoavat ylöspäin. Ja alttariseinällä on arkkitehti Esko Laitisen suunnittelema lasimaalaus. Lasimaalauksen keskellä ovat Jeesuksen sanat: minä olen ylösnousemus ja elämä. Kangasalmin kappelissa on vietetty monia hetkiä. On siunattu rakkaita haudan lepoon, on vietetty koulukirkkoja, lastenkirkkoja, konsertteja ja muita tilaisuuksia. Ja täällä Kangaslammin kappelissa on kanssani myös kanttori Eevi-Maria Ojala. Hei. Hei Eevi-Maria. Hei. Milloin sinä aloitit Iisalmen seurakunnassa kanttorina? Aloitin viime marraskuussa, eli 2021. Mukavaa, että olet tullut tänne työntekijäjoukkoomme. Kiitos. Onko tämä sinun ensimmäinen kanttoripaikkasi? Kyllä. Ihan hiljattain tässä valmistuin Kuopiosta kanttoriksi. Ja täällä nyt sitten ensimmäinen työpaikka. No niin, hieno juttu. Ja nyt me, Eevi-Maria ja minä, laulamme yhdessä tutun virren, palmusunnuntaihin liittyvän virren, 15 tielläkin vaeltaa, ja Eevi-Maria soittaa uruilla. Thank you.
kuljetamme Jeesuksen kärsimystietä. Kiirastorstaina muistamme, kuinka Jeesus ja hänen opetuslapsensa nauttivat pääsiäisaterian ja Jeesus asetti ehtoollisen. Laulettua kiitosvirren he lähtivät Getsemaneen. Siellä öljy ymmäen rinteellä Getsemaneessa Jeesus rukoili Jumalan tahdon toteutumista, vaikka se merkitsi kärsimystä ja kuolemaa. Tästä kertoo virsi 77, käy yrttitarhasta polku. Eevi-Maria soittaa selloa ja laulamme sen virren sen jälkeen. Se on tuo.
Pitkä perjantaina alttarilla on 5 punaista ruusua. Ne kuvaavat ristiinnaulitun Kristuksen 5 haavaa. Iisalmen Pyhän Ristin kirkon alttaritaulussa näemme Jeesuksen ristiinnaulittuna. Katson ristiinnaulittua ja tuon hänelle koko elämäni. Haluan olla ristisi juurella, Kristus. Tulen luoksesi haavaisin jaloin, elämäni kipuja kantain. Sinä tiedät, mitä ihmisen elämä on. Sinä itse olit kipujen mies ja sairauden tuttava. Kaikessa kiusattu, niin kuin minäkin. Ristisi juurella kuulen viimeiset sanasi. Se on täytetty. Kristus, sinä täytit Jumalan antaman tehtävän. Tulit ihmiseksi auttaaksesi minua. Se on täytetty. Sinä täytit lain käskyt puolestani. Sinä rakastit Jumalaa yli kaiken. Noudatit hänen tahtoaan joka asiassa. Kuoleman ahdistaessakin sinä rukoilit Isän tahdon toteutumista. Minä en ole osannut käskyjä täyttää. En ole rakastanut Jumalaa yli kaiken. Elämäni tärkeysjärjestyksessä ensimmäiselle sijalle on ollut tungosta. Enkä ole rakastanut lähimmäistäni niin kuin itseäni. Kristus, sinä sanoit, se on täytetty. Sinä täytit Jumalan antaman tehtävän kertomalla Isän rakkaudesta ihmisiä kohtaan. Sama rakkaus vei sinut ristille. Sinä kärsit sen rangaistuksen, joka kuuluisi minulle. Minun täytyisi olla ristillä tuomittavana, eikä sinun. Minulle kuuluisivat julmat ruoskaniskut, ihmisten nöyryyttävät pilkkahuudot ja alastomuuden tuottama häpeä. Ristin juurella kohtaan lempeän katseesi. Sinä otat minut vastaan sellaisena kuin olen. Minun ei tarvitse teeskennellä tai yrittää olla parempi kuin olen. Sinä otat minut vastaan sellaisena kuin olen ja sinä armahdat. Sinun anteeksiantosi vuotaa sieluuni kuin suloinen voide haavaisiin jalkoihin, jotka ovat koko päivän kulkeneet auringon pahtamaa tietä. Sinun haavasi parantavat elämäni kipupisteet. Se on täytetty. Tarkoittaa, että sinussa minulla on iankaikkinen elämä. Maasta minä olen tullut ja maaksi minun pitää jälleen tulla, mutta sinä vapahtajani herätät minut viimeisenä päivänä. Kristus, ristisi juurella ihmettelen, kuinka kaikki oli täytetty juuri sillä hetkellä, kun inhimillisesti katsoen kaikki oli menetetty. Tämä ihmeellinen salaisuus antaa minulle voimaa uskaltaa huomiseen. Se luo toivoa toivottomuuden keskelle ja voimaa voimattomuuden keskelle. Siksi kaipaan ristirisi juurelle yhä uudestaan. Rakkautesi vetää minut luoksesi. Kolmantena päivänä Jeesus nousi kuolleista. Keltaiset narsissit kertovat ylösnousemuksen ihmeestä ja ilosta. Kutsun sinut kotiini pääsiäisaamun pöydän äärelle.
Ensimmäisenä päivänä sapatin jälkeen naiset jo aamuvarhaisella menivät haudalle ja ottivat hankkimansa tuoksuöljyt mukaan. Varhain pääsiäisaamuna valmistan perheelle aamiaisen. Se on minulle yksi rakkaimmista pääsiäisperinteistä. Joulua valmistelemme yhdessä, muun muassa kuusta koristellen, mutta pääsiäisaamuna perhe saa tulla yllätyksen äärelle. Pääsiäiseen sisältyy syntymän ihme. Kun siemen kuolee, siitä versoaa uusi elämä, vihreä ruoho. Pääsiäispuutarhassa on kolme ristiä. Keskimmäinen on vapahtajamme, Jeesuksen Kristuksen risti. Pääsiäisaamuna hauta on tyhjä. Vain kääriliinat pilkistävät haudasta. Enkeli kertoi, Jeesus on noussut kuolleista. Maahan haudatuista narsissin sipuleista kasvaa pääsiäisen aikaan kukkia, jotka kurottavat valoa kohti. Narsissi on Kristuksen ylösnousemuksen ja kuoleman voittamisen vertauskuva. Myös pääsiäismuna julistaa uutta elämää. Munassa elämä on vielä ensin salainen ja piilossa. Munan kuori kuvaa sinetöityä hautaa, jonka Jeesus mursi noustessaan kuolleista. Suklaiset mignon munat kertovat, paaston aika on päättynyt, nyt saa herkutella. Myös pasha sopii erinomaisesti herkutteluun. Pääsiäistiput kertovat uuden elämän syntymisestä ja pääsiäispupu on valvomisen vertauskuva. Joskus uskottiin, että jänis nukkuu aina silmät auki. Kristityn tehtävänä on valvoa, toisin sanoen kasvoa uskossa, kun odottaa Kristuksen toista tulemista. Nyt kuuluukin jotain ääniä. Perhe taitaa herätä. Iloista pääsiäistä! Laulamme pääsiäisvirren 91. Pääsiäiseen herätä saan.
ylösnoussut vapahtajamme, Jeesus Kristus. Sinä kohtasit itkevän Marian ensimmäisenä pääsiäisaamuna. Rukoilemme niiden puolesta, jotka tänään elävät suru sydämessään. Kohtaa sinä heidät rakkautesi katseella. Tuo lohdutuksesi yksinäisille, ahdistuneille ja sairaille. Rukoilemme rauhaa maailmaan. Tule keskelle kansojen taisteluja ja epäluottamusta. Anna meidän joka päivä elää pääsiäisen ilossa ja ylösnousemuksen toivossa. Aamen. Rukoilemme yhdessä niin kuin Jeesus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Jääkää Herran rauhaan, te Jeesuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen kastetut. Siunattua pääsiäistä. Siunattua pääsiäistä.